Olkaa hyvä. On paljon onnea. Kiitos. Mitkäs noi on? Ai, mä oon hankkinut hirviöitä. Ja katso nyt. Yllätti. No sitä tammaa ei kovin moni veikannut voittajaksi. No kyllä se aurinko paistaa risukasaakin. Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. No mun pitää ruveta veikkaamaan sun kanssa kimpassa, jos voitot on tollassa. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? Mä panostan aika maltillisesti. Pitkältihän kysymys on tästä atmosfääristä. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelman kattoon se. No paljon sinä sitä on? Siis 209 tonnia. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaa, joka ei kovin usein tommosiin potteihin törrää. No Seppo, hei tää nyt oli pelkkä lisäs tuuria. No enkä. No niin, afrikkalainen. Ole hyvä, minä tarjoan. Ole hyvä ja poistu. Ja sitten multa meni hermot, kun se alkoi neuvoa, että kuinka tätä jalkakäytävää pitää oikein hiekottaa. Homo. Ismo. Niin. Maailma on pullolla ihmisiä, jotka ei osaa vaihtaa herkkua. Saatikka sitten kiinnittää hyläkermaan. No, ihan on ihan... Shut up! Ja nimenomaan. Ja tässä astun apuun minä. Hei, anteeksi. Oive. Tämä kysymys, se saattaa kuulostaa hieman oudolta, mutta onnistuisikohan teiltä esimerkiksi homo hirviö tekemään äijän käppän? Ei. Ja Seppo. Haki on helvetti. Oive. Ja mikä homo? Kai se on uskottava. Tämä on suorastaan homo Suomelle. Siis homo hirviöitä huumeoketissa.